Kukas toi on? Toi on nimenomaan se panomies. Ai toi on se panomies. Moi. Moi. Missä se menee? Panee. Menee vai? Menee. Ja panee. Panee. Keskellä päivää. Voi veli. Sanois muuta. Sillä jää valot päälle. No mä sanon sille, että sillä ei vaan. Enkä me, mitä mä sanon? Sano, että sillä ei valot päälle. Moi. Moi. Sulla jäi valot päälle. Joo. Hei. Thanks. Thanks. Se on tosi mukava jätkä. Paitsi että se on helvetin kova panomies, se on aivan mielettömän mukava jätkä. Minkä se menee? Tuossa kakkosessa semmonen panoluukku. On vai? No. Mitähän se siellä tekee? Pane. Ai panee. Pane. Voi veljet. Sanois muuta. Mitä luulet, onkohan se tuolla autossa? Ja panu vai? On. Niin. Se on pannut kaupungin bussissa ja junassa ja... On vai? On. Nyt se tulee. Moi. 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 Siisti sivikki. Tosi mukava jätkä. Aivan helvetin mukava jätkä. Olikohan se tuolla ylhäällä? Tää on panemassa vai? Niin. Oli nimenomaan panemassa sua. Oli vai? Keskellä päivää? Oli panemassa. No. Voi veli. Sanois muuta. Moi. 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 Hei. Haluatko lähteä mun mukaan? Lähde mun mukaan. En mä voi lähteä. Lähde nyt. En mä voi lähteä. No ei voi mitään. Moi. Moi. Tyhmä jätkä. Miten niin? Ois pääs panee. Oisin vai? Ja pane. Panee. Voi veli. Anna muuta sanoa. Kyllä sä vielä kerkeä. Juokse kiinni. Anna mennä vaan. Ai.